Osaamisperusteisuus liittyy käsitteenä osaamisen tunnistamisen ja tunnustamisen prosesseihin, ja osaamisperusteisuutta voidaankin ajatella kriteeripohjaisena tapana arvioida eri tavoin hankittua osaamista. Lukumääräisten suoritteiden sijaan osaamisperusteisuus korostaa oppimisen muutosta muistamisesta ymmärtämiseen ja opitun soveltamiseen käytännössä. Arvioinnin kohteena on vain ja ainoastaan osaaminen riippumatta sen hankkimiseen käytetystä ajasta, luetuista oppimateriaaleista tai siitä, onko osaaminen saavutettu osana opintoja tai esimerkiksi harrastusten kautta. Osaamisperusteinen arviointi onkin parhaimmillaan jatkuva prosessi, jossa osaamisen tunnistaminen ja tunnustaminen ovat osa aktiivista osaamisen kehittämistä. Osaamismerkit ovat monelle tuttuja, esimerkiksi partiosta tai varusmiespalveluksesta. Kun sudenpentu saa paitaansa ensimmäiset merkkinsä, se on iso asia ja kertoo hänelle kasvamisesta ja kehittymisestä partiopolulla, näin kuvaavat Suomen partiolaiset. Vastaavasti muun muassa puolustusvoimien koulutus- ja kuntomerkit visualisoivat erilaisten osaamisten kehittymistä. Samalla tavalla digitaaliset osaamismerkit mahdollistavat erilaisten osaamisten tunnistamisen ja tunnustamisen sekä nostavat esille sellaista osaamista, joka muuton jää katveeseen perinteisten tutkintotodistusten arvosanoissa, mutta on arvokasta työelämälle. Digitaalinen osaamismerkki on konkreettinen sähköinen todiste osaamisesta. Merkin rakenteeseen kuuluu tieto osaamistavoitteista, joiden mukaista osaamista hakija on halunnut tunnistettavan, ja arviointikriteeri, jonka perusteella osaaminen on tunnustettu. Merkin myöntäjä ja tätä kautta osaamisen tunnistaja ja tunnustaja voi olla esimerkiksi oppilaitos, yritys tai järjestö. Merkin saaja kerää osaamisellaan saavuttamansa osaamismerkit omaan digitaaliseen portfolioonsa. Merkkien käytöstä ja julkisesta jakamisesta vaikkapa Facebookiin tai LinkedIniin päättää aina merkin saaja itse. Kaikki digitaaliset merkit eivät kuitenkaan ole osaamismerkkejä. Merkellä voidaan esimerkiksi dokumentoida osallistumista erilaisiin koulutustapahtumiin, jolloin kaikki paikalla olleet saavat osallistumismerkin automaattisesti. Nämä merkit kertovat kuitenkin vain mihin tilaisuuteen saaja on osallistunut, mutta eivät vielä kuvaa millaista osaamista merkin saajalla on. Digitaalinen merkki voi olla muodoltaan myös määräaikaiseen voimassaoloon perustuva sertifikaatti tai diplomi, jonka on tarkoitus korvata todistukset sähköisellä tunnisteella. Nämä erilaiset merkit vaikuttavatkin oppimiseen eri tavoin.